näistä tuli positiivista palautetta näistä, tai no semmoista palautetta tuli näistä koulun purkuvideoista, että tää on jotenkin, jotkut arvostaa tällaista tai haluavat nähdä tänne, tai tulevaisuudessa sitten voi olla merkityksellisempää tää koulun purkamisen dokumentointi, että mikähän se päivä tänään on, kun se 26. lokakuuta, kun tänään mahtaa olla. Mutta siellä on jo hyvässä mallissa katto. Tiilet on nyt näyttää, että on kokonaan purettu tuolta isommankin rakennuksen päältä. Ja siellä on työntekijät on siellä hyvin turvallisesti tekemässä töitä. Siellä on työntekijöillä asiaan kuuluvat valjaat, että vakuutukset sitten tulee ja on voimassa, kun on kaikki työvarusteet. Tähän malliin. Täällä koulun purkaminen on edistynyt. Ja jos mullakin olisi mahdollisuus saada sijoitettua tuohon koulukadun johonkin tähän ensimmäisen talon parvekkeelle vaikka kamera, mikä ottaisi niinku tietyn väliajoin valokuvan, niin voisi niinku tehdä semmoisen pidempikestoisen timelapse-videonkin aiheesta. Tuonne jonnekin parvekkeelle sateelta suojaa ja sähköä tietenkin pitää olla tietokoneelle, että kyllä semmoisen videon saisi tuosta tehtyä. Ei ole mulla, täytyy kysellä vaikka jos joku antaisi sijoittaa kameran tuommoiseen paikkaan. Olen taas menossa postiin hakemaan Kiinasta tullutta pakettia. Siellä on varmaan todennäköisesti, mitä siellä voi olla se akku siihen. VE2013 malliseen Onenord Plus N100 puhelimeen, tai sitten siellä voi olla liimaa siihen korjaukseen, tai sitten siellä voi olla jarruputkien taivutustyökalu, tai semmoiset pihdit, mitkä on tilannut. Joo, tähän tästä edistyy. Eikö ne saa työikät tuolla vessoja enää käyttää, kun niillä on tuotu tänne bajamaja tänne pihalle. Säännöllisesti ne tekee töitä, että aikaisin aloittavat ja kyllä ne joskus kolmen aikoihin on jo lopettanut, ei täällä hirveästi. Jännä, että ne vetää käsin noita. No, sen takiahan ne aitaukset yleensä rakennustyömaalle laitetaan, että ei pääse kukaan arvostelemaan sitä työtä, että hyvin tämä tästä edistyy. Enemmänkin täällä mun mielestä voisi olla tätä väkeä, että kohta saattaa lumi tulla ja sehän hankaloittaa ainakin kattotyöskentelyä. Katolla työskentelyä haittaa lumentulo, kun tulee liukkautta ja hanskat menee märäksi ja näkyvyyskin heikkenee. Nythän sitä ei paljon tarvitse enää kolata kattoa, että kun se alkaa kattopinnote olemaan, niin sehän tulee sinne kerroksiin ullakolle sitten lumisade. Ja vielä tuolla ainakin näyttö sähköä oleva, että joku valo tuolla palo tuolla kerroksessa, joku katuvalo. Kattovalo. Todennäköisesti loisteputkia. Olisiko teistä työskentelemään noissa kattohommissa? Tuolla on ainakin aluskate paljastunut tiilikatteen alta. Kyllä tuossa, jos olisi enemmän ihmisiä täällä Äänekoskella, niin kyllähän tuohon saisi vaikka minkä näköistä kauppaa laitettua. Hyvät isot ikkunatkin siellä on, mitkä antaa valoa sisälle. Kun se ihmisten vähyys täällä sen saa aikaa, että ja kun tyhjänä olevia rakennusten ylläpito maksaa. Pitää maksaa kiinteistöveroja ja pitää lämmityksestä maksaa. Ja sitten tyhjillä olevat rakennukset, ne kärsii ilkivallasta. Ja niitä vallataankin. Että kaikkea tämmöistä vartiointihommaa siinä on lisäksi. Mutta se on, ei kyllä ihan heti tule sitten näin komeita koulurakennusta. Tämähän on hyvin selväpiirteinen tämä rakennus, että tässä ei ole kauheita
ylimääräisiä. Niin kuin Huhtasuon koulun purkaminen, siellä on nyt kuulunut perusteita, että on ollut lämmitys on ollut vaikeaa ja rakennuksen monimutkaisen rakenteen takia. Ja olisi sitten ollut sisäilmaongelmia, kun kosteutta kertyy sinne rakenteisiin. Ja tiedä sitten, mikä on totta, kun kirjoitellaan tuolla internetissä asioista ilman mitään nimiä. Niin siellä on aukkoja on tuolla seinissä. Ei ole tullut nyt lähiaikoina niitä lisää. Tuolla lentää joku varpunenkin tuolla kulmauksessa. Ja linnuilla on, no eihän nyt linnu tähän aikaan pesi, että kun tulee kylmää. Mutta nyt on taas pieni videon pätkä, oikein vajaa 6 minuuttia ei tullut nyt täyteen, niin on tänäänkin tehty ihan 4K-laadulla sitten kuvattu, niin näkee, erottaa noita yksityiskohtiakin paremmin tästä purkutyömaasta.